Et ne sitten nyt tässä ollaan. Toivotan, että voitettaisiin joku peli. Mutta on aika hyvin vastustajia. Toivottavasti voittaa joku peli edes. Koska jos me ei voita mitään pelejä, niin on aika huono. Melkein kuolin tuolle tunnukseen. 8 tyyppiä. Jos olisi 4 tyyppiä jäljellä, niin sitten olisi hyvä. Toivotaan, että tässäkin oli lisää. Niin no ei itse. Edes 3 pakkaa saatiin kuitenkin.